Jaha, päivä. Ootpa lähtenyt kahtomaan videoita. Sepä olisi aika tuossa koppakeittiä. Ja tämä videohan on tehty yhteistyössä tuossa Temun kanssa. Eli tämä on kaupallinen yhteistyö. Ylänurkkaan jonnekin se tullut se merkki siitä. Että kaikki tietää sen nyt. Se on hyvä alussa kerrottu aina, niin tullut selväksi asia. Joo, eli pari videotahan mä tein silloin aikaisemmin ja tehdään nyt pari lisseekin. Miksipä ei? Joo, ja koodia laittelen tuosta tuonne. Ja sillä koodillahan sitä alennuksia suopi sitten ja siellä on se salamatarjous kampanja menössä. Tiedot löytyy kaikki videon tuosta kuvauksesta. Eli sieltä löytyy ne koodit sun muut. Tilipehörit, mitä sitä tarvii siihen. Ja ne taitaa olla sitten vaan uusille sovelluksen käyttäjille. Näin minä olen ymmärtänyt. Eli en voi itse mennä sinne ja ottaa ennen alennuksia, kun minä olen jo ne tehnyt. Mutta ruvetaanpa kahtomaan heti että mitä sitä on tulossa. Tuhansia kiloja tuossa painaa. Ai siellä on mitään osoitetietoja hyvin paljon. Kaikki melkein jo tietää, missä Kötkylä asuu. Joo, ruvetaanpa kahtomaan. Yhtä minä vähän jo rautin tässä, mutta kato. Ei nyt muista. Joo. Tätä en edes tilannut. Tämä tuli ihan yllätyksenä itsellenikin. Näköjään pistivät ylläriä sekkaan. Eli tämähän on kello. Ja hintatiedot tuossa tulloo jo honnit tuohon ja voipi sieltä katella. Tämä taittaa pelata vaan yhteen tuon. Mitä ne on ne Android-puhelimet. Näin minä ymmärsin tämän, mutta kai tämä nyt ajan näyttää vaikka Androidia kädessä, ei kun taskussa oiskaan. Tätä pitää testata, että mitenkä pelloja. On tässä talossa käsiä niin paljon, että eiköhän tämä joku kätteen menekin. Sport Smart Watch. Sport Smart Watch. KE3 Watch. Tuon näköinen kello. Kellini seisoo. Eiku miten se meni? Semmonen kello. Tosiaan siltä näkyy pari tuotetta tuli kaapan tekijäisenä. Onko minä siihen rahaa työntänyt, kun on ostanut ja tilana vaikka mitä. Että ei peleekko, en minä nyt rikastu tässä kuitenkaan. Hirveästi ainakaan. Sitten, tätä minä oikeastaan ootin ihan eniten. Eli puhelimen kameraan lisättävä tämmönen näkyys. Tuo mikroskooppi. Tämmöistä videoita on nähnyt ja katsellut tuolla tiellä YouTubessa, niin esimerkiksi siihen meikäläisen kivihommaan, niin tällä olisi hyvä varmaan mulukasta niitä kiviä vähän lähempöökin. Tämä on edullinen hinta on tällä kyllä oli. Että. Ja eihän minä tuossa muisti, onko Kötkylällä konsanaa, niin pistetään ne hinnat tuohon johon. Sieltä voi niitä käydä kahtumassa. Ja näitä tilloomassa, jos siltä tunnustaa. Vaan tätä testataan kanssa sitten varmasti ja katsellaan kiviä. Eli seuraavakin video on tulossa ja siinä katsellaan tätä varsinkin. Voidaanhan me vähän aakasta tätä kuitenkin. Kuinka tämä pelloos.
Eli täällä on pussukoita ja kyllä laturin johto oleva. Eli siinä on akku, laattava veko. Sitten tämä täräytetään siinä on linssi. Ja se pannaan puhelimeen kameran kanssa samalle silmälle ja sitten voi katsella. Mitenkä pelannut, en tiedä. Onko tässä sitä valoa? Tässä ei ole. No se selviää meille kun ruvetaan käyttämään. Onko siinä tuossa kehässä valosta? Ja tämä on Apexeli ihan merkiltään. Sieltä kai nämä tulloo Kiinasta. Kiinasta muuten, niin kai ne tuli nyt. Tässä ei sitä valoa ja kyllä ole. Siitä on joku erilainen versio, missä on se valokin olemassa. Se olisi varmaan vielä näpäkämpi. Mutta tätä testataan. No ei ollut siinä. Pannaanpa ne tuonne pussiin pussiin, niin eivät häviä. Tehdään nyt tämmönen unboxing video ensin ja sitten testaillaan niitä vehkeitä. Ei nyt kaikkia varmasti, mutta jotain. No sitten. Katkaisulaikka. Timankilaikka. Nyt se tippuu se. Tuossa on tuo rengas siihen, tuo soviterengas. Ja ihan on timanttilaidan näköinen. Näitä männee kun tuota kiviä leikkailu. Tätä kanssa testataan kyllä sitten ihan niinku erikseen. 180. Kun mietitään, otinko minä 200 vai 180, mutta 180 näkyy olla. Ja sehän käy tuohon. Minun tuohon sahaan. Niin testataan sitten. Mitähän teillä on? Laittava tuonne alas. Suahan tonkastuu. Ei nämä tuot. Varmasti saloon vaan. No sitten. Tämä tullut tarpeeseen kanssa. Eli pinpointeri. Metallin paljastushomma. Mullahan oli tämmönen, tai on vieläkin, mutta se on rikki. No pikkuruiset metallietsiskelijät, niin olivat pirun vielä särkenässä. Tuo takakorkki oli mennyt kappaleissa ja eipä sillä en tiedä mitään. En tiedä saisiko siihen niitä korkkia, pitää selvittää, mutta eli tämmönen porkkana. GP-pointeri. Tätä tullaan kanssa testaamaan. Tytön kanssa usein metallia paljastella, niin. Sillä aina tehty, minä etin tuolla paljastimella ja tyttö sitten tullut tämä pointerin kanssa sitten perässä sinne montulle ja ehtiin ne raatanaalet ja pullonkorkit sitten tällä. Semmoinen. Nämä ei kalliita ole. Ja näistä jonkun verran tuolla palstoilla on ihmiset, niin näitä ne käyttää aika paljon. Ihan varmaan siis kun nämä on halpoja. Edukkaita. No ja sitten.
tuossa noihin kivihommiin liittyviä juttuja. Hihnapyörä. Kun on noita koneita rakennellut jo tehnyt, niin joutuu niitä välityksiä aina muuttelemaan, niin tämä on edullinen tapa näitä kyllä hommata. Ihan se on. Eikö onko tuo alumiini? Niin, taitaa olla silumiini. Keskellä on reikä. Ruuvilla tuolta akseliin kiinni reunasta ja mikähän tämän koko on? Oliko tämä 14 mm akselille taas tämä on? Ja ajattelin sitä tuohon yhteen myllyyn, mutta siinäpä olikin jo tuo hihnapyörä, niin se nyt ei tällä kertaa tuohon tulee, mutta varmasti johonkin muuhun värkkiin. Näitä tarvii. Hihnapyörä. Nämä ei montaa euroa maksa. Tuo sijastetään viimeiseksi. No sitten hiomalaikkoja. Tarrakiinnitteisiä hiomalaikkoja. Näitä tullaan kanssa testaamaan. Bikarbidilaikkoja. Hienostelulaikkoja. 1500 3 tonnia. Eiku 5 tonnia. Eli. En tiedä näkyykö se, mutta tuossa on tuo kone, mihinkä ne pietylaikat tulloo ja katsotaan, onko mulla näitä tarra tullut. Tuossa on jo kulahtana, mutta mulla on sitä uutta tarroa, mikä liimataan tuohon. Niin. Tuohon tarra noin ja ei kun pyörimään. Ja hiomaan. Tuo on niin kulunut, että ei pysy, mutta sitä mulla on tulla jemmassa. Eli nämä on tarpeellisia. Tässä on nyt aika paljon tuohon kiviharrastukseen liittyviä juttuja. Suuri osa. No sitten. Tässä kanssa ajattelin kun mullahan oli tarkoitus tämäkin, mulla sitä 20 akselia on tuolla ja sitten on tuo yksi runko ja tuossa on tuo iso moottori, minkä purin sitä kompressorista. Niin tässä olisi akselin mikä tämä nyt nimeltä on, väliholokkia tai näitä tämmösiä, niin ajattelin, että näitä saataisiin siinä projektissa joskus tarvitakin. Ehkä jos mä ensi talvena ruppaan sitä värkkeä. Eli kiveen kiilotusveheitä. Tai vaikka sahaa tai mitä vuon. Tuolla moottorillahan pyörittää vaikka Toyota Corolla, että se ei siitä jää kiinni. Sitä katsellaan kanssa joskus. Joo, eli nämähän oli akselikaaluksia nimeltä. Piti käyttää kamera välillä kiinni. Lämpeni liikaa. Taitaa tuon 4K:lla olla ja 60 fps, niin kuumennoo pitkissä videosessiossa. Joo. No sitten. Tuas kivijuttuihin liittyvät. Täällä olisi kivi. Ostoskassiin tarvittiin vielä pikkusen jotain, niin pikkuruinen kivi. Mitähän nämä nimeltä oli nyt? Tarkastetaanpas kuvana. No niin, eli akaatti, kai tämä nimeltä on. Luonnonkivi akaatti.
Joskus mulla on vettä, niin kastellaan ja katsotaan, näyttääkö se erilaiselta. Likaa. Rätti tuosta putsattaa. No ei se sitä paljon muuttunut. Tämä nyt ajatus on minulle, että halakastaan tämä ja katsotaan mitä tämä sisältää. Ajetaan laikalla halaki. Pien on kyllä jääkä tästä mitään jäljelle, mutta niin möte. Tämä saattaa ontto olla sisältä. Ehkä. En tiedä. No sitten. Rumpuhiomakone. Jokuhan voi sanoa, että tuommoinenhan sulla jo on tuolla takana. Tuossa. Eli tästä mulla jo on ensikään kokemuksia, että kyllä se toimii. Tuo minä jo aiemmin silloin hommasin tämä ihan omalla rahallani. Mutta ajattelin, että miksipä etonen. Onhan se hyvä olla varakoneekin ja rumpu on aina tarpeellinen. Ja voihan tällä jotain muutakin. Onhan tästä vaikka lapsukaisiakin nuorimmasta kun kiinnostelilla kovasti kivihommat, niin vaikka kun vähän kasvaa, niin tästä oma kone hänelle. Kahdeksan plus vuotia, niin ei ihan vielä mene. Mutta tämä on toimiva kone ja tällä pääsee edullisesti kyllä tuohon kiven kiilotusharrastukseen kiinni. Eli se kyllä toimii. Se on hyvä peli. Sen voin sanoa. Sen mitä nyt on testannut. Eihän sillä nyt ole joku päivä ajettu, mutta kuitenkin niin. Toimii. Sitten toinen yllätystuote on tässä. Minkä laittovat sieltä. Sininen. Eli tämä on lepotuulin pehmusta. Kai tämä kesän hittituote on, niin semmosen pistivät tulemaan kanssa. Mutta varmasti tarpeellinen ja pehmeä on persille istuu. Joo, mutta sitten yksi tuote puuttu paketista. Pikkuinen reikä on tuossa pussin nurkassa, niin se on tipahtana poikki. Sitä kyllä oottelin niitä, on aina halunnut testata semmoista, niin vai eipä sitä nyt pääse testaamaan. Paketti tietysti liikkuu niin paljon, että se on nirhaatuna jossain väliin. Tippuna pois kyyvistä. Mutta eiköhän Temu siltä lähettele mulle sitten uuden vastaavan tilalla. Niin semmoinen hylsyavva oli. Hylsyavva, mikä ainahan ne on mainostana semmosia, että se käy joka kokko ja ruuvi ja joka paikka. Eli semmosia piikkiä täällä se hylsy. Ja ihan sillä olisin halunnut testata, että tekeekö semmosella oikeasti mitään. Tai aakiako sillä joku pultti vaikka. Mutta sen niin minä pistän tuohon kuvaan ja hinnan ja niin näyttää mitä minä tarkoitan mies. Joo, tässä kai ne on nyt paketit. Eli testataan nyt tuossa joku päivä sitten ainakin tätä pinpointeria, kunhan minä patterit suon tähän. Sitten tuo kivi ajettaa halaki. Se voi ajaa halaki vaikka tällä laikalla. Ja vähän mittoon, minkä paksuinen tämä on. Niin. Vai onko tuo mikä mulla, niin onko se nyt ohuempi? Niin jää sijoittaa tästä jäljellekin.
Sitten näitä hiomalaikkoja voidaan kanssa testata tuossa kiinnotuskoneessa, kunhan minä sen suon pyörimään. Ja. No tätä nyt ei testata sen kummasemmin, koska nää on tätä testanna jo. En tätä sammoa, mutta tuossa on just samalla. Ja se pelloo kyllä. Niin olkoon tuo paketissa ja jemmassa. Tai voihan tuo... No, katsotaan nyt. Mitä keksitte? Mietin, että voisi vaikka arpajaiset pitää ja arppoa tuo halukkaalle poikkeen tai... Mutta ei, nyt mä luppumaan vielä. Katsotaan sitä joskus myöhemmin sitten. Mitä tehdään? No, mites muuta meillä oltiin? No tätä. Mikroskooppia kanssa kokeilla. Minä kiilotan jonne kiveen ja... Onni mulla tuossa ehkä niitä kiviä. Niin. Katellaan vähän kiviä lähemmin, että miltä ne näyttää lähietäisyydeltä. Mutta eipä siinä. Koodi on tuossa vilikkuna näytöllä ja sillä koodilla saa niitä alennuksia sieltä. Kun käyttää sitä tai linkillä. Kamera tuossa ylikuumentunut, niin kuvauttaa loppu tällä. Niin kuuma kotila on, vai mikä tässä on? Niin. Eli koodit ja muut tiedot löytyy siltä videosta ja niilläpä sitä pääsee eteenpäin. Eli tämä on kaupallinen yhteistyö, jos meni ohi joltakin, että sillähän näitä tehdään. Itse kukin tupettelija aina. Joo, eipä siinä. Mutta palataan ja testaillaan näitä vehkeitä sitten tässä, kun sen aika on. Ja ei varmaan ihan tänään eikä huomennakaan, mutta joku päivä tässä. Edes muuton muu vehkeitä kokeilla. No käykäähän kahtomassa ja jos kiinnostaa nuo, niin... Eli tässä on kyllä tuohon kivihommaan aika paljon semmoista tarpeellista juttua. Eipä siinä. Palaa tähän asiaan. Näinköhän. Mistä se Sam?